sananvapaudesta muutamalla sanalla. Eli sananvapaus, se on kaikkien vapauksien perusta ja ilman sitä me menetämme muutkin vapaudet. Sananvapaus on myös kansanvallan ja demokratian keskeinen elementti, jolle kansanvalta perustuu. Täytyy muistaa se, että sananvapautta ei koskaan rajoiteta sen takia, että kansaa suojeltaisiin, vaan sananvapautta ovat aina rajoittamassa vallanpitäjät suojellakseen itseään kansalta. Ja kun sananvapautta aletaan rajoittamaan, niin se on tie totalitarismiin. Ja täytyy myös muistaa se, että ne, ketkä vastustavat sananvapautta ja ajavat sensuuria, niin ne ovat heikoilla. Ne ovat yleensä sellaisia ihmisiä tai vallanpitäjiä, joiden argumentit, logiikka ei pidä, jotka perustavat politiikkansa kaksoisstandardeihin, valheisiin ja pelkäävät totuutta, ja siksi he haluavat estää keskustelun. Eli on hyvin tärkeää muistaa se, että sananvapaus suojelee kansaa ja sen rajoittaminen suojelee vallanpitäjiä. Ja sellaista yhteiskuntaa meidän ei pidä päästää Suomeen syntymään, jossa ihmiset eivät saa puhua asioista vapaasti. Ja kun me ajattelemme nyt esimerkiksi tätä viimeaikaista kehitystä, jossa holokaustin kieltäminen kiellettiin lailla, se kriminalisoitiin. Ja nyt on ollut puhetta, että muidenkin kansanmurhien kieltäminen kriminalisoidaan. Tämä kuulostaa hyvältä, mutta kun sitä ajattelee tarkemmin, niin tässä kun kielletään sananvapaus, niin me olemme vaarallisella polulla. Ensinnäkin on äärimmäisen vaarallista se, että valtio ottaa ihmisiltä pois oikeuden määritellä sen, että mistä saa puhua ja mistä ei. Ja toinen on se, että nämä kansanmurhat, niin niissä on se ongelma, että yleensä vahvemmat valtiot päättävät, mikä on kansanmurha ja mikä ei ole kansanmurha. Ja niistä väitellään jatkuvasti juuri sen takia, että mikä on toiselle kansanmurha, niin se ei toiselle ole. Ja joltakin ummistetaan silmät joltakin kansanmurhalta ja toisesta pidetään kovaa meteliä. Eli on äärimmäisen tyhmää, että Suomi alkaa kieltämään näistä asioista puhumisen, koska on hyvä, että yhteiskunnassa voidaan debatoida mistä tahansa asiasta, pistää asioita vastakkain ja niin edelleen. Eli sen sijasta, että valtio alkaa määrittämään sen, mikä on totta ja mikä ei, ja mistä saa puhua ja mitä ei, niin meidän pitäisi Suomessa keskittää meidän energiaamme ja resurssejamme siihen, että kansalaisista koulutetaan ja heille opetetaan se, että he käyttävät kriittistä ajattelua, pyrkivät totuuteen, tuntevat historian, niin silloin heitä ei ole niin helppo houkutella esimerkiksi johonkin, mikä perustuu valheeseen. Mutta se, että valtiolle annetaan tällainen oikeus, että se alkaa määrittämään sen, että mistä saa puhua ja mistä ei, niin me olemme vaarallisella polulla, joka johtaa tyranniaan. Eli kun sananvapaus kielletään, niin se johtaa siihen, että valheelle annetaan vapaus hallita yhteiskuntaa.